KouKou perustettiin 8.8.88, kun oli hyvä päivämäärä ja porukka oli koossa. Päivi ja mä oltiin molemmat just valmistuttu, Päivi toimintaterapeutiksi ja minä fysioterapeutiksi, ja haettiin sitten, tai oltiin molemmat jo ohjattu aikaisemmin jumppia ja haettiin sitten yhteistä tilaa. Ajateltiin, että vähän niin kuin Anne Sällylä, että tämmöinen jumppastudio olisi kiva, ja käytiin katsomassakin jo joissain paikoissa. Isämme Kalevi pelasi ikipirkoissa lentopalloa ja sitten siellä lentopallon saunassa oli tavannut Esa Nurmen, joka kertoi, että hän on laittamassa niin kuin squash-keskusta, että on jo jotain neuvotellut ja tulee squash-keskus ja kuntosali, ja silloin meidän isä sitten kekkasi, että ja hänen tyttärensä on laittamassa jumppapaikkaa, että tämähän olisi niin kuin aika hyvä kokonaisuus. Meidän tehtävänä oli hoitaa tämä jumppapuoli isoissa saleissa, sitten kuntosalipuoli ja sitten meillä oli myöskin fysikaalinen hoitolaitos tuo Siivessä, missä nykyään on lastenhoito. Niin se oli niin kuin Päivi ja mun juttu, ja sitten Esa hoisi sitä squashia ja sitten koko talon taloutta. Tämmöiset palvelut oli aikaisemmin lähinnä kehonrakentajille ja semmoisille oikeille podareille, eli semmoisille oli kuntosalipalvelut, ja sitten taas squash oli lähinnä joukkueita ja ne oli niin kuin vain semmoisia oikeita squashin pelaajia. Ja sitten taas jumpat oli vähän enemmän semmoisia Jane Fonda-tyyppisiä niin kuin pienelle osalle ihmisiä. Mutta meidän idea oli, mitä me oltiin Päivin kanssa Amerikassa kuukausi tutkimassa sitä ennen kuin avattiin ja ennen kuin tehtiin nämä isot suunnitelmat, niin oli tehdä koko niin kuin perheelle tämmöinen liikuntakeskus. Kun markkinoitiin ja kutsuttiin ihmisiä, että tervetuloa käymään, niin lähetettiin squash-pallo kirjeessä, ja sitten kun tuli paikan päälle, niin sai squash-mailan. Eli niin kuin haluttiin vähän toimittajille ja semmoisille, jotka sitten osas viedä sitä asiaa eteenpäin, niin niille sitten markkinoida, että täällä on hienoa. Me kerättiin tässä sitten semmoisia pieniä ryhmiä ja lähdettiin esittelykierrokselle, ja aina lähdettiin niin kuin vaan sen, kenen vuoro oli, että jos se oli hotellityöntekijä, kun tuli ryhmävuoro, niin hotellin työntekijä esitteli sitten meidän isoa jumppasalia ja squashia ja kuntosalia ja kaikkea. Et se riippui aina sitten, että kuka sattuu olemaan vuorossa siinä. Et kaikki, en mä muista montako meitä oli, varmaan yli 20 niin sanottua opasta, jotka sitten kierrätti täällä ryhmiä. Eli silloin kun tuli lama siinä 90-luvun alkupuolella, niin me huomattiin se ennen kaikkea sillain, että kun oli paljon lasten liikuntatunteja, niin lapsiin ei satsattu enää. Ja samoin yritysten niin kuin squash-tunnit ja squash-vuorot väheni. Oli jäänyt varmaan sieltä lamasta semmoinen pelko, että niin kuin lainaa ei uskallettu ottaa. Oli meillä semmoinen naisyrittäjälaina alkuun, mutta lähinnä ollaan viety tulorahoituksella eteenpäin just sen takia, että pelättiin alkuun. Mutta se, mitä me ihmeteltiin ja pidettiin hienona asiana, oli, että tavalliset kuntoilijat, ne kumminkin satsas itteensä ja ne niin kuin ei jättänyt sitä omaa kuntoilumaan. Me oltiin aina aktiivisia ja kierrettiin silti ympäri maailmaa paljon omalla kustannuksellamme ja haettiin ideoita. Kerta me ollaan aina oltu niin innostuneita tästä alasta. Meillä oli sellaisia paljon kaikkia erilaisia pieniä slideja ja muita, mitä me tuotiin maailmalta ihan itse laatikoissa ja matkalaukuissa. Kerta me haluttiin tuoda tänne uusia juttuja ja me haluttiin tehdä sitä työtä, vaikkei me siitä saatu niin kuin heti korvausta, mutta me oltiin niin innostuneita, että se oli ehkä se meidän pelastus ja salaisuus ja se välittäminen, että me niin kuin välitettiin asiakkaista. Me haluttiin löytää niille uutuuksia. Jos me nähtiin jotain maailmalla, me haluttiin se tuoda tänne ihmisille. Se oli meillä vaikeana ehkä, kun me oltiin samanikäisiä kuin ne ohjaajat. Ja sitten yhtäkkiä oltiinkin esimiesasemassa, tai oltiin aikaisemminkin esimiehiä, mutta sitten oltiin pääomistajat, ainoat omistajat, niin se herätti vähän semmoista, niin kuin, että
pystytteköhän te tähän nyt ja tuleekohan tästä nyt mitään. Ja kuultiin huhuja, että no toi on varmasti konkurssissa vuoden tai 2 päästä viimeistään, ettei tosta niin kuin tuu mitään. Mutta kyllä me niin kuin aina uskottiin, että kun tekee hyvin työnsä, niin kyllä se hyvin menee. Semmoinenkin tapaus oli, mentiin kerran jonkun tavarantoimittajan kanssa rappuja ylös ja mulla oli sitten niin kuin tunnilta tulin aina, niin oli verkkarit jalassa ja jumppatoppi päällä ja sitten tämä henkilö kysyi multa oikein katsomoa, että teetkö sinä oikeasti päätöksiä, että niin kuin, olenko päätösvaltainen tässä hommassa. Niin se oli semmoinen uskottavuusongelma naisena ja nuorena naisena silloin. Niin. Kierrettiin aina Tarun kanssa yhdessä näitä alan konferensseja ja koulutustilaisuuksia ja silloin varsinkin 90-luvulla niin ei ollut ikinä muita suomalaisia kuin minä ja Taru. Oltiin ainoat suomalaiset. Niin, ja aina sitten kun tutustuttiin uusiin ihmisiin ja muita, niin totta kai se oli aina kun esiteltiin, että nyt ollaan Go Fitness Clubs ja näin, niin eihän ne ulkomaalaiset ikinä niin kuin välttämättä muistanut meidän nimiä ja näin, niin aina sitten taas kun tultiin seuraavan kerran johonkin konferenssiin, niin ne oli, että the Go Girls. Ja siitä sitten, se on niin kuin ihan yleinen vitsi jo, että Go Girls on siellä ja täällä, mutta nyt me ollaan sitten Go Ladies, me ei ole enää Go Girls. Ja Go Girls tulee taas tuolla, aina parivaljakkona. Meillä on paljon ulkomaalaisia ohjaajia, meillä on ulkomaalaisia työntekijöitä, meillä on hirveästi ulkomaalaisia jäseniä. Olisi kiva joskus oikein tietää, että monestako maasta niitä ihmisiä on tosi paljon. Me oltiin Saksassa tutustumassa McFit halpasaleihin ja sitten oltiin kaikenlaisissa näissä alan koulutuksissa ja konferensseissa aina puhuttiin, että tulee nämä budget-salit. Ja sitten me ajateltiin, että vitsi, että ennen kuin joku muu keksii laittaa tänne Tampereelle budget-salin, niin laitetaan me. Että kilpaillaan sitten itteemme vastaan. Jos on 18 € kuukausi ja saa hyvät laitteet ja ison salin siihen 18 €, niin se on kyllä edullinen. Se houkuttelee uusia asiakkaita, jotka ei ole ikinä ennen käynyt kuntosalilla, koska se kynnys on niin matala aloittaa. Niin ne aloittaa ja ne toteaa, että tämä onkin kivaa, että mä pystynkin tähän ja mä voinkin käydä 2 kertaa viikossa. Että mitäs jos mä kokeilisin vaikka ryhmäliikuntaa, niin silloin niiltä on helppo siirtyä tänne, kun ne jo niin kuin tietää vähän systeemiä. Trendit, se että Go on ollut aina edelläkävijänä. Eli aina jos jotain ilmestyy, ei välttämättä kaikki välineet, suuntaukset, muodit, mitä me ollaan tuotu tänne, ovat jääneet. Jotkut, mutta aika nopealla toiminnalla niitä on poistettu, tilalle tullut uusia, jatkuvasti talo kehittyy. Muistan tosiaan, se esimerkki oli step-penkiä, oli voimistelupenkiä, kun ne oli vielä matkalla. Trendit tuotiin heti. Meillä oli slide, meillä oli bossuja ja kaikkea muuta. Nyt ne on jäänyt PT:n ehkä PT:n ohjauksessa. Slide-matot, siellä on semmoinen se 2 metrin semmoinen matto, joka on liukas, sillä on reunat kuitenkin. Ja villasukkasilla työnnät puolelta toiselle ja tietysti 2 työntöä, 1 työntö ympäri. Mutta se oli yhden talven laulu ja sen jälkeen se loppui, mutta nopeasti talo osasi reagoida siihen. Oli kuitenkin maailman trendi ja en koe sitä virheenä. Sen takia, kun Go oli silloinkin edelläkävijänä, että toi sen heti, mitä maailmalla tapahtuu. Mitä mä ainakin koen, että mä haluan, että me koulutetaan asiakkaita ja annetaan asiakkaille sitä uusinta tietoa liikunnasta, ravitsemuksesta, kaikesta, mihin me voidaan niin kuin puuttua. Me ihan koetaan, on maailmalta semmoinen sanonta, että we are in the business to make a difference in people's lives.